Tällä kertaa lähdetään tallentamaan CSV-tietoa. Mä haluan tallentaa Clickit-taulukon CSV-muodossa. Katsotaan täältä nyt, jos mä yritän etsiä vaikka Store CSV, niin löytyisikö? No ei löytynyt siellä. Haetaan sitten pelkällä CSVllä. Noin. Niin täältä nyt löytyy tällainen kuin Store Straight Table as a CSV file on Amazon S3. No, mä haluaisin sen tuonne Amazon S3 sijaan, niin mä haluaisin tallentaa sen SharePointiin. Muuten tää vaikuttaa hyvältä. No, kokeillaan lähteä käyttämään tätä. Ja itse asiassa tämä sama template toimii vallan mainiosti, vaikka mä en haluaisikaan sitä sinne S3 tallentaa, koska näihin pilvitallennuspaikkoihin, niin kuin Amazon S3 tai SharePoint on, niin se tallennusmekanismi tapahtuu ihan käytännössä samalla tavalla. Täällä on tietynlaiset samanlaiset toiminnallisuudet. Me vaan valitaan tuolta listasta, että mä en halua sitä sinne Amazon S3, vaan mä haluan sen tuonne SharePointiin. Ja siinä samassa kaikki nämä Amazon S3-blogit vaihtuu mulla SharePointiin. Ja mä voin lähteä tätä edistämään. Eli tämän jälkeen mun tarvitsisi vaan määrittää taas kerran connectioni sinne mun SharePointiin. Määrittää, että mistä sovelluksesta, miltä siitiltä, mikä taulukko. Ja niin, toki sitten myös, että millä nimellä ja mihin kansioon siellä SharePointissa tämä tiedosto tallennetaan. Ja oikeastaan tämä automaatio sitten taas jo hoitaakin loput. Eli ei tarvitse sitten sen kummempia määrittää. Tässä ei tarvitse, niin kuin sanoin, mitään ei tarvitse oikeastaan osata koodata tämmöisissä yksinkertaisissa jutuissa, vaan me saadaan näiden templateien avulla esimerkiksi luotua vallan helposti ilman sen kummempaa koodaustaitoja. Ja esimerkiksi sitten taas tämä, että no miten tämä käynnistetään, niin no se voisi olla tuo manuaalinen, tai siis tuo ajastettu, vaikka kerran viikossa, kerran päivässä, miten onkaan. Tai sitten me voitaisiin luoda klikseen se sovellukseen suoraan nappi, ja kun käyttäjä painaa sitä nappia, niin se nappi käynnistää tämän automaation ja tallentaa sitten sen datan sinne SharePointiin, jos se haluttaisiin toteuttaa sitä kautta. Näin. Tässä hyvin lyhyesti ja tiiviiseen pähkinänkuoreen upotettuna tämä Clickin Application Automation ja hyvin pieni pintaraapasu siihen, mitä kaikkea täällä on mahdollista tehdä.